Lauri Tilkanen on näytellyt teatterissa, elokuvissa ja TV-sarjoissa. Tänä syksynä ensi-iltaan tulleessa Kätilö-elokuvassa Tilkanen näyttelee miespääosaa. Miten näyttelijä improvisoi sana-assosiaatiossa? Teatteri. Rakas, jännittävä, voimaannuttava. Työhyvinvointi. Tiivis yhteisö. Energia, ilo. Krista Kosonen. Kaunis, ammattilainen. Tumma. Musiikki. Haaste, mahdollisuus. Ammattiliitto. Tärkeä. Julkisuus. Jännittävä, vieras. Jännittävä vieras. Elokuva. Intohimo. Rakas. Haasteellinen. Jyty. Vieras. Tärkeä.